Moikka ja tervetuloa Pakusta matkailuautosarjan pariin. Tällä kertaa tehdäänkin 10 turvallisuushommaa tähän autoon. Muun muassa asennetaan kepsipaikannusta, lisävaloja, hälytysjärjestelmiä ja ovien lisälukituksia. Jotenka tervetuloa messiin ja mun nimi on Kari. Noin, nyt kun on saatu tärykalvot taas kuntoon korvista, niin aletaan asentaa tätä laitetta seuraavaksi tonne. Mä pistän yhden sulakkeen siihen, ettei vaan käy höplästi. Jotenka let's do it. Oi jäätävyyset on kovinkin. Mä ehkä pitänyt aukasta ennen kuin alkaa säätämään torvea tuohon enemmän paikalla. Mä sen tonne kiinni. Voi. No niin, nyt se asennus. Koitetaanpas. Viimeksi räjähti korvat, niin nyt pitää kyllä olla varovaisempi. Elikkä tässä on kaukosäädin. Jollei tolla lähde varkaat pötkimään, niin sit ei milläkään. Kauhea kapelilaite. Seuraava ryökäleen estulaite. Elikkä kun takaovet saadaan lukkoon, niin lukon lisäksi ollaan tehty tämmönen hakaslukko tänne. Elikkä käytännössä tonne noin. Eikä varmaan enää aukea. Tää on tänne puutattu tänne saranoitteen puutteihin kiinni. Ja kun tuosta lähtee rykimään, niin ei se anna yhtään periksi. Toi osoittautuneekin tähän mennessä tosi hyväksi. Jos kaverin kanssa tuossa viimeksi koitettiin ryki auki, niin ei kyllä auki. Tällainen. Otetaanpa vielä sitä lähikuvaa. Seuraavaksi otetaan käyttöön AirTag, eli tämmönen pieni seurantalaite. Mä pystyn seuraamaan sitä puhelilla, läppärillä ja mun tableteilla. Ja tän mä sitten taas piilotan tänne jonnekin autoon. Eli jos joskus auto pöllitään tai jotakin vastaavaa, mä pystyn saman tien seuraamaan, missä se menee. Seuraavaksi otetaan käyttöön. Nyt on otettu täki käyttöön ja tämän pystyy myös herättämään kännykällä. Noin. Ja sitten tätä pystyy myös seuraamaan kännykästä, eli tolla tavalla. Siellä näkyy, missä toi auto oikein pöristelee menemään. Eli näkee saman tien, jos joku on pellinnyt sun auto. Mennään seuraavaan murtosuojaan. Sitten olisi vanha kunnon liiketunnistin sireenillä. Kun kytketään päälle se, naksahtaa kerran, vihreä valo syttyy, sen jälkeen odotellaan noin 20 sekuntia, tai sun on oikeastaan 20 sekuntia aikaa poistua autosta. Otetaan tähän kohtaan pikakelaus. Noin, nyt kun toi punainen ledi syttyy, se tarkoittaa, että se on aktivoitunut ja kohta alkaa. Huutamaa siis. Sitten olisi niin sanotusti rekkamiehen taakkakikka tänne ohjaamoon. Eli taakataan etuovit toisiinsa kiinni. Tai sitten pelkästään kuskin puoli. Ja mulla tulee pelkästään kuskin puoli, koska mulla on tuplalukiutus tuossa ulkopuolella, mikä se kataan kohta. Mutta eka taakataan vähän, niin mä näytän tän idean. Eli ei tarvita kuin taakkahihna. Jätetään se tuosta kahvaa ympäri. Noin. Se lukittuu siihen. Ja sitten tämä toinen pää tuonne toiseen oveen. Sitten versio, mitä mä käytän. Eli on vedetty tuonne penkin runkoon tämä taakkaliina kiinni. Noin, ja sitten muutama taakkaus taas niin. Taaskaan ei kyllä ovi aukea. Kannattaa tietenkin olla varovainen, kun taakkaa näet, ettei kahvat irto, ettei innostu taakkailemaan. Se katsotaan vielä, missä toi on tuo penkissä.
Elikkä siellähän se penkin rungossa on kiinni, ei varmaan irtoa. Sitten käydään kurkkaa toi ulkopuoli. Sitten pitäisi asentaa lisäsalpalukko, mikä lukitteena 2 ovea toisiinsa. Elikkä sen jälkeen tää ei aukee, eikä myöskään tää sivuovi. Mutta kuinka muutenkaan taas meni sähläämiseksi ja sohlaamiseksi. Nämä reijät, mitä tässä on, ne kyllä osuu, mutta ei osu näiden ovien niin kuin pellityksen mukaisesti. Jos mä vedän tosta nyt sen raasti tohon kiinni, miten se pitäisikin tehdä, niin se pultti menee sieltä, tai se ruuvi menee sieltä kokonaan oven läpi asti, koska noiden ovien muodot ei ole semmosia, mihin näköjään tää olisi suunniteltu. Ei ainakaan tässä Ivecossa, jotenka ei kohdata taas säätämään. No tähän pitäisi kiinnittää nimenomaan näillä peltiruuveilla, mitä tässä tulee mukaan, tämmösiä aika paksui. Mutta ongelmahan oli tosiaan se, mitä tuossa äsken mainitsinkin, niin kun Ivecossa tämä ovi on niin ohut tästä kohtaa, että pitäisi tulla kiinni, tähän paukahtaa läpi. Normaalistihan se menisi niinku tämmöisen niinku palkin sisäpuolelle. Mutta tässä ei sitä pysty tekemään, koska täällä on lukko ja täällä on ikkuna, sydämit tuolla ylhäällä, niin mä en uskalla sitä porata, vaan mun pitää sitten porata tänne se. Nyt pitää näköjään ottaa erilainen lähestymistekniikka tähän ja alkaa miettiä sitä täältä puolelta, että mistä ne mutterit tulisi läpi tai pultit. Siihen kohtaan tietenkin, minne ne pultit menis hyvin, niin tää sapluuna ei asetu sit ollenkaan. Sapluunan keskiviiva on tossa, minne pitäisi tulla ovien halkaisukohtaan, mutta eihän se mene likikään. Jessus, kun tulee vaikeuttaa. Vaihdettaankin näköjään suunnitelmaa. Katsotaan mitä tuo ikkunan sisällä on. Tää voi ehkä jopa toimia. Sitten jännitetään, osuuko se tänne toisella puolella kohdilleen. Jaa, ei taas toiminut silleen mitä mä ajattelin. Tosi ärsyttävää. Ohjeessa sanoo, että ovet pitäisi olla niinku ihan kohdilla, että niissä ei saisi olla niinku heittoa. Mut kuinka sattuukaan, että ainoastaan tossa kohtaa, minne toi lukko pystyisi tulemaan, niin siinä on noin 3 milliä niin ovissa eroa. Kuinka se yllättävää, että tässäkin palkissa on sitten juuri tossa kohtaa syvenne. Mikä mun tää vielä kerran liikuttaa alaspäin. Noin, nyt se olisi sitten mitattu ja säädetty, mutta silti vähän hoosettaa niin sanotusti, että yksikin moka, niin se peltiruuvi tulee väärästä kohtaa. Ihan semmoista niinku millityöskentelyä tällä hetkellä. Noin, nyt on reijät porattu, sen jälkeen suojamaalataan ja sitten kuumotellaan, että menikö ne kohdilleen. Tänne tulee tämmönen kumilirpake, mikä ilmeisesti olisi tarkoitus estää, ettei vesi valu tonne ruuveihin ja muutenkin varmaan tiivistää se tuohon paremmin. Mä oon sen verran skeptinen, että mä heitän vähän rähmää tonne vielä. Ajattelin Sika 524 ykkös vai 521. Semmoiset pienet tipat tonne, niin eikö se sillä mene. Onpas jäykkä. Nyt se jamahti siitä. Ai, itku. Se oli uuden karhea vaan. Mitäpä PD40 ei pelastaisi. On tässä näköjään omat lipot, että sen saa auki. Noin. Aika tehokas. Sitten olisi vanha kunnon rattilukko.
Vedetään ohjaustanko sen verran linttaan, että tänne jää ohjaustangon keskiura näiden kahden kolon välistä. Ja sitten vaan pistetään lukko paikalle. Sitten tosiaan meillä on reikä tuolla, tää on tämmönen ihan pieni hakanen sinne. Ei se välttämättä kokonaan poista sitä vaaraa, mutta kuitenkin tulee hidastamaan sitä. Eli jos joku nyt yrittää aukaista tuota ovea, ovi toppaa tuohon hakaseen, mikä sitten ainakin hidastaa sisälle pyrkimistä, ellei jopa kokonaan estä sitä. Valaistus. Mulla tulee tähän auton yksi liiketunnistin oleva valaisu ja sitten autojen kylkille tulee vielä tämmöiset 2 valoa, mitkä saa erikseen tuolta katkaisijalta päältä. Elikkä kun joku ryökäle taas yrittää tulla autoon tai tsekkailla, että missäs kunnossa auto on, että onko siellä joku sisällä tai pitäisiköhän vähän koittaa pistää ovesta rautaa sisälle, niin mä sain rapsautettu tuota auton ulkovalaistuksen päälle. Ja myös tässä etupuolella oli toi liiketunnistin valo. Just modaamassa sähkötaulu tai kytkintöä, koska tuli tuo liiketunnistin valo tonne lisää ja sitten tuli myös spottivalo. Mä tarvin niille katkaisijat. Nyt mä oon yhdistänyt parit sisävalot saman sulakkeen taakse, kun ennen oli niin eri sulakkeiden takaa. Hyvät ja huonot puolet. Mutta nyt pitäisi vaan muistaa, että mikä tuolta hirviökasasta menee minnekin. Ja sitten jos kuumottaa näin keskellä yötä, että tuolla on jotakin ylimääräisiä ihmisiä tuo ulkoa ja epäilyttäviä, niin tästä voidaan kytkeä aina spottivalot tuonne ulos. Sitten tähän autoon on asennettu myös 4 kameraa ja niissä on myös yönäkö. Ja pääsääntöisesti mä kyllä käytän tuota kameraa tai noita kameroita silloin kun mä ajan tai peruutan, mutta nämä kamerat voi tosiaan kytkeä yöksi päälle, jotta näkee mitä ulkona yöllä tapahtuu. Ja tosiaan täältä sisältä näkyy oikein hyvin. Kamerassa ei ole vaan tarpeeksi pitkä zoomilinssi, että pystyisi näkemään tarkasti, mutta tästä kun tuonne vilkuilee, niin näkee oikein hyvin. Ja mulla on tosiaan kameroita edessä, sivulla ja toisella sivulla ja myös takalta. Ja kurkataan vähän, miltä nuo kamerat näyttää yöaikaan, eli tulkot yö. Ja näin ollaan Liattuan parkissa yöllä. Eli näissä kamerassa on tosiaan infrapunan näkö ja ne näyttää about tuolta. Ja näin on sitten naputeltu Pakusta matkailuautosarja vihdoinkin päätökseen. Ja sitten seuraavaksi kanava muuttuukin englanninkieliseksi ja aika radikaaleja muutoksia on tulossa, koska mä oon myynyt koko omaisuuteni pois ja lähtenyt kiertämään maailmaa tällä autolla. Jotenka ei muuta kuin seuraavaa kertaa ja seuraaviin reissuihin. Se on moro!